Vanker Ranger kysyy, mitä ADHD vaikutti parisuhteeseesi? <coughs> Nyt taas mennään tosi lähellä itseäni. Tämä on varsinkin viime aikoina ollut tosi hankala asia itselläni. Tota, Hyvin monella tavalla. Et silloin se oli tietenkin kaikista iso ongelma, kun sit se ei, ei ollut sitä diagnoosia, ei niin tiennyt siitä. Et yksi mikä tulee mieleen niin on siis se, että et kun on semmoinen syvä keskittyminen, intensiivinen keskittyminen johonkin, on sitten kyseessä peli tai joku YouTube-video tai lukee jotain kirjaa tai mitä tahansa tällaista, niin sitten jos on ollut avosuhteessa, niin tota, äh, mä saatan olla aika vihanen, jos joku keskeyttää että tota, et, et, et se on, se on semmoinen, että äh, mutta mulla on silleen, mä oon aika paljon diilannut kaiken muun kanssa, ei mulla enää tule semmoista, eikä en mä ainakaan huomannut, että jos joku keskeyttää, mulla tulee semmoinen impulssi, mutta se ei enää niin vahva todellakaan siis, niin kuin semmoinen, että ei semmoinen, niin se. Mutta se on toki sitten semmoinen, että jos sekin on, niin se tietenkin kyllä nykyään tiedän. Sen takia mä pystyn aina selittämään teille kaikkia parisuusneuvoja ja muita, koska mä oon tehnyt ihan vitun paljon virheitä itse parisuhteessa. Niin, tota, että se voi kommunikoida sitten. Et, et sehän nyt näkyy enemmän jossain avosuhteessa, kun sitten on niinku omassa arjessa tekemässä asioita. Et jos se ei asu yhdessä, niin sit se ehkä niinku toi asia, just ei tule ehkä niin vahvasti esillä. Ja sitten kaikista isoin tekijä on tämä läsnäolavuus. se on aika hankala, koska jos joku vaikka selittää sulle jotain asioita, sä oot vaikka treffeillä jonkun kanssa, niin siinä on aika vaikea sanoa se, mitä, en mä kuunnellut yhtään, voit sä uudelleen. Että, ää, mä oikeastaan aika aikaisessa vaiheessa tuonut sen takia sen ADHDn esille suurin piirtein ekoilla treffeillä. Just tästä syystä, koska ihmiset saattaa reagoida vähän sillä tavalla, että niin kuin mitä Eikö se ole kiinnosta mitään, mitä mä sanon? Mutta mä oon tottunut onneksi nyt kommunikoimaan sen, että jos mä en huomannut jotain, toki mä en silti aina välttämättä tajua tai uskalla tehdä sitä. Että, että se ei ole mikään täydellinen asia siinä mielessä. Ähm. läsnäolo liittyy muitakin ongelmia sit siinä, että et, et haluaisi olla se ihmisen kanssa läsnä, mutta sitten on jotain, mitä he sano siinä tai jotain muuta, joka sitten jää pyörimään silleen väkisen siellä päässä, niin sitten se vaan pyörii siellä päässä. Sitten on vaan silleen, että äh, nyt pyörii sitä ajatuksena päässä, mutta tota, sitten on vaan se, että no siinä sitten pyörii ja tai että tämä menee taas ohi. Mm. No se ei ole enää sillä niin ongelma, että musta on tullut sen verran neuroottinen, että, tai ei se enää niin neuroottista, mutta mä saatan jotain asioita möläyttää tietyllä tavalla. Sitä ongelmaa toki on yhä, mutta se ei ole enää niin vahva ongelma. Mutta semmoinen saattaa tulla, että nää, jotain tietyllä tavalla. Mm. Mut se mikä on ollut tosi hankala, niin on sit semmoinen, että mä puhuin niinku siitä, tota, silloin, silloin termikin, mutta mä en nyt ole varma, mikä helvetti se <laughs>, nyt on sitten suomeksi. Et, tota, ää, mä, et se on toi re Rejection äh, Sensitive Dysphoria, mikä se sitten on hylkäämis, herkkyys, dysforia, niin tota, se, se on jännä, koska se, se tulee, se tulee tosi nopeasti tunteellisella tasolla ja se saattaa tulla tosi herkästi ja helposti ja ylitulkittuna tai mistä tahansa muusta. Se on aika intensiivistä emotionaalista kipua, mitä siinä tuntee. <laughs> Mutta tota, et se, on, se on kyllä ollut silleen, että nyt silläin viimeiset viikot, kun on tota pyörinyt näissä teemoissa, niin on taas. Ei muista, milloin viimeksi on ollut yhtä paljon tuskaa niin viikkojen aikana. Ei nyt silleen. Ihan hirveästi. että siis, sit mä ihan, tai siis sillä, että se olisi ollut koko ajan. että se on, mä oon ollut ihan iloinen, että se on pystynyt just nimenomaan työstämään ja se ei ole jäänyt kauhean paljon vaivaamaan päähän tai muuta tällaista. Mutta tota, et, et se, on, se on ollut siellä. että toi, toi, mitä siis tapahtuu on sellainen, että siinä tulee vaan semmoinen tosi iso emotionaalinen kipureaktio, missä sitten suhtautuu niin, mä en tiedä, mitä kannattaa nyt selittäisi jos joku, jos joku, joku, ihminen, josta välitätte, sanoo teille, että mä, mä en tykkää, jos sä oot hirveän paska ihminen, niin jos te mietitte semmoista reaktiota, mikä te teillä tulisi siinä tilanteessa tunteellisesti, niin se saattaa sitten mulla tulla tilanteessa, missä joku ei todellakaan sano suorasti no, että se, et se, on jotain paljon, se, se, on jotain hienovarasta, jotain semmoista, mitä, mistä toinen ei sano mitään sinne päinkään, mutta mä, mä saatan tulkita sen niin, ja sitten se aiheuttaa sen reaktion nopeasti. Mulla onneksi ne on onneksi nämä vähentynyt, niitä ei, ne ei ole niin toistuvia kuin mitä ne joskus on ollut, mutta niitä silti tulee, niin se on myös semmoinen aika hankala asia. Ja sitten kun siinä on se ongelma, että kun se tapahtuu, niin no mä oon jo tot... onneksi tästä tulee tämä kokemuksen tuoma viisaus. Mä oon tottunut siihen, että mun aivot valehtelee mulle, että mä tosi harvoin uskon mun aivoja siinä mielessä, kun mun aivot tuo rationaalisia ajatuksia. Että se alkaa rationalisoimaan tai selittämään mun tunteita mulle. Että se alkaa vaikka selittämään mun tunteet sillä tavalla, että toi ihminen vihaa sua. Tai se alkaa selittämään mun tunteita mulle itselleni sillä tavalla, että toi, toi ihminen vaan leikkiä, että se tykkää susta. Tai se, mitä tahansa tämän tyylisiä asioita. Niin mä oon vaan sillä tavalla, että toki mä, mulla on ihan se tunne päällä, mutta mä, mä pystyn pitämään sellaista metatason tietoisuutta. Et kaikki, mikä mulla tulee nyt tän sanallisena ajatuksena, niin mikään väite ei ole semmoinen, mitä mä voin arvioida tässä tilanteessa oikein, koska mulla on tämän tyylinen olotila päällä. <coughs> tai sit mulla tulee se, että mä silti tulkitsen ne silleen, mä uskottelen itellen että näin on, näin on, mutta mä tiedän koko ajan niinku jotenkin jollakin meitä tasolla sillä, että okei, nyt mä, nyt mä, uskon näitä asioita, mitä mä syötän itselleni, mutta silti tämä tulee menee ohi, ja sitten pystyn taas jotenkin palaamaan tähän asiaan ikään kuin silleen rationaalisen tasolla, mutta se on se on tosi kuormittavaa ja raskasta tietyllä tavalla kyseenalaistaa täysin jatkuvasti, niin, tai niin kuin, ei nyt jatkuvasti, mutta kyseenalaistaa sillä mitä aivot ajattelee asioista. Kun ne on, ne on siis niin kuin kuitenkin sen verran vahvoja ajatuksia, kuten se, että, että mulla on nyt pokerikortti mun kädessä. Niin mä ajattelin nytkin olla sillä, että okei, okay, mä, mä, nyt näen, että mulla on pokerikortti kädessä, mä aivot että mulla pokerikortti, ei mulla oikeasti pokerikortti kädessä. Et ne lause, että väitä lauseet on sen verran vahvoja kuitenkin. Mm. Ja. <laughs> se, se, tekee se aika semmoista. Tota, mm -hmm. <coughs> ja varsinkin tässä on siis sillä. Öö, kuten mä sanoin, mennään nyt näköjään tosi syvällä tässä aiheessa, ei se mitään. Tota, niin tästä on kuitenkin sillä. kol me yli kolme ja puoli vuotta, kun mä oon viimeksi ollut sillä tai niin kuin erosta, mutta siis varmaan ne neljä vuotta, kun mä oon ollut sillä syvässä suhteessa, niin se on aika pitkä aika, niin kuin, että silloin viimeksi. Niin nyt sitten taas ei ole nyt siis syvässä suhteessa, mutta sitten kun taas tulee semmoinen, niin kuin, että se menee alusta johonkin suuntaan, niin sitten siellä tietenkin alkaa tulemaan näitä asioita, niin mä oon ollut kuitenkin sillä aika positiivinen sen suhteen, että ne ei ole todellakaan niin pahoja joskus on joskus ollut neljä tai 8 vuotta, kymmenen vuotta sitten, että et, et, siinä mielessä on positiivinen, mutta se silti toki itsellä pelottavaa si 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 sillä tavalla, mutta mä olin tietoinen, että näin tulee olemaan, että siis koska jos mä asettaisin itellä, niin se kriteeri, että se ei saa olla pelottavaa, niin en mä ikinä päätyisi ikinä olemaan niinku romanttisessa suhteessa kenenkään kanssa, koska se, se, se on vaan pakko ottaa se kärsimys ja prosessointi vastaan, että se on pakko vaan. Ja siis tämäkin on sitten se ongelma, että aivot asettaa näitä kynnyksiä, että ne asettaa niitä kynnyksiä ja yrittää esittää helpompana ratkaisuna paeta siitä tilanteesta kuin mennä siihen tilanteeseen. Ja sen takia mun ei voi sanoa nyt myös jatkuvasti semmoinen, että joo, lähde tilanteesta pois, lähde tilanteesta pois, lähde tilanteesta pois, mutta mä oon taas silleen, että Ani, ja. <laughs> aivot taas ekuttaa mua, mä en taaskaan luota näihin, että näistä vittu. <coughs> ja tota, ää, niin, että et mä oon jotenkin ajatellut silleen, että että kun mun aivot tuo näitä ajatuksia, niin se on vähän silleen, että mä oon jossain komentokeskuksessa ja sit joku Jani on tuomassa sen raporttia. Jani raportissa lukee, että tota, tämä ihminen vihaasta haluta, tämä ihminen vihaasta. Mä sanoin, Jani, mitä vittua Jani? tää sun raportti perustuu? Ja sitten Jani on sellainen, no äh, tota, en mä tiedä. Tämmönen fiilis. Ja sitten mä sanoin, Jani, et sä voi vittu fiilikseen perustaa, vaan heittää tuommoista raporttia. Et sä, et, sä voi tietää, pitääkö se paikkaa, se perustuu vaan sun fiilikseen. Ja sitten Jani on sellainen, no joo joo. Että et, tota, näin. Mikä ero on pokerikortilla, tavallisella pelikortilla, en tiedä. <coughs> mulla on varmaan aika paljonkin tähän aiheeseen liittyvää, mutta ää, mä en mene ehkä syvemmälle niin. Et, tota, sä, et, sä et tee tarpeeksi syvältä, syvältä asioita.